Noin. Erittäin hyvää uutta vuotta 2019. Ja siitä on nyt noin puolitoista vuotta, kun mä viimeistein videon. Katsotaan, saako tälleen uuden vuoden kunniaksi inspiraation alkaa uudestaan tekemään näitä YouTube-videoita vai loppuko innostus heti alkuunsa. Mutta katsotaan ja toivotaan hyvää tämmöskä, että tää nyt onnistuisi. Just tulin kotio uuden vuoden viikosta. Olin tuolla Kausalassa viettämässä sitä. Ja uuden vuoden viikko meni erittäin rauhallisesti hyvin. Vähän kaljaa ottaessa ja niin pois päin. Mut ei kai siinä, hei katsokaa, tuleeko tästä videotekeossa tästä eteenpäin jotain. Yritän kyllä aktiivisesti tehdä jatkossa, mutta aika sen näyttää, että onko tässä enää mulla inspiraatio vai ei. Mutta erittäin hyvää uutta vuotta kaikille, 19. Vuosi enää, sittenhän ollaan 20-luvulla ja se voi olla mielenkiintoista, mikä tässä tulee käymään. Mutta paveksun kiittää ja kumartaa. Ja uuden vuoden lupauksena voisin yrittää pitää, että saisin tehtyä videoita. Katsokaa, onnistuuko vai ei. Okei siinä. Mun kukkuu kyyliin, millä mä aina lupakan videot on. See you!